No niin, eli hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Vittu. Rekordataan päivitys. Pepsiä! Missä on pepsiä? Tuossa on pepsiä. Pepsi, pelasta mielenterveyteni. Saatana. Mä aloitin jo rekordaamisen ja laitan kaikki introtkin sanoin ja kaiken. Sitten pääs käymään niin hassusti, että kaadetaan mukiin. Muki. Se on aika perseestä. Just oot aloittamassa hienoa let's playtä Max Payne kolmosesta ja sit käy tälleen. Sinun on ensin päivitettävä, jotta voisit pelata. One day I almost gave a fuck. It was awful. Hei, muuten, mä avaan muuten kamerani. Joo. No niin. Nyt mä videoin teitä katsomassa mua. Fucking sweet. Zoom out. Okay, the fuck. Noin. Asennetaan. Suotana.
installing. Rekordia tällä hetkellä vajaa 6 minuuttia. Peliä ei ole ollut vielä yhtään. Ensin päivitettiin ja nyt muuten vain asennetaan. Vitun kiva. Saatana. Jahas. Tässä joutessaan ehtii katsomaan vaikka YouTube-kommentteja.